Moi! Esitän tänään tämmöisen tehtävän, joka oli hyvin suosittu 1960-luvulla Yhdysvalloissa. Se siellä paikallisessa viikkolehdissä meni läpi koko mantereen silloin. Ja tämä tehtävä itsessään kuuluu tämmöiseen Smith-Jones-Robinson-kategoriaan, jossa tyypillisesti tässä kategoriassa henkilöille annetaan jotakin ominaisuuksia ja riippuvuuksia toisiin henkilöihin ja heidän ominaisuuksiinsa. Ja näiden ominaisuuksien ristiin saattamissa pystymme sitten ratkaisemaan tehtävää. Tässä tehtävässä on 3 rautatieläistä ja heidän kanssaan saman nimistä matkustajaa. Tässä on 7 vihjettä, jonka jälkeen kysytään, mikä on junankuljettajan nimi. Ja nämä vihjeet itsessään menee näin, että ensimmäisessä Smith, Jones ja Robinson ovat veturinkuljettaja, lämmittäjä ja jarrumies. Mahdollisesti juuri tässä järjestyksessä tai jossain muussa järjestyksessä. Olko nämä matkustajat herra jotakin aina, niin erotamme heidät näistä rautatieläistä. Toinen vihje, herra Robinson asuu Los Angelesissa, jarrumies asuu Omahassa, herra Jones on unohtanut kaiken algebran, jota opetettiin koulussa. Se matkustaja, jolla on sama sukunimi kuin jarrumiehellä, asuu Chicagossa. Jarrumies ja matkustaja, hyvin huomattava matemaattisen fysiikan tutkija, kuuluvat samaan seurakuntaan. Ja 7. vihje, Smith voittaa aina lämmittäjän biljardipelissä. Nyt siis kysymme, mikä on veturinkuljettajan nimi. Jos haluat itse ratkaista tehtävä, pistä filmi nyt poikki, silloin aion esittää tähän ratkaisun. Ratkaisua haettaessa ehkä yksinkertaisen tapa on tämmöinen, että tehdään tämmöisiä totuusmatriiseja, 2 kappaletta, jossa toisessa on näin rautatieläiset ja heidän ammattinsa, ja toisessa matkustajat ja heidän asuinpaikkansa. Tämä 7. vihje, Smith voittaa aina lämmittäjän biljardipelissä, kertoo sen, että Smith ei voi olla lämmittäjä, vaan hän voittaa lämmittäjän biljardipelissä. Sitten toinen, herra Robinson asuu Los Angelesissa. Tuohon laittaa 1 ja tänne voimme nyt laittaa 0 sitten näihin. Näin sitten. Jarrumies asuu Omahassa. Emme vielä tiedä, kuka hän on. Herra Jones on unohtanut kaiken algebran, jota opetettiin koulussa. Se matkustaja, jolla on sama sukunimi kuin jarrumiehellä, asuu Chicagossa. Eli se ei voi olla Robinson. Jarrumies ja matkustaja hyvin huomattava matemaattisen fysiikan tutkija kuuluvat samaan seurakuntaan. Eli jarrumies asuu Omahassa, eli tämä tutkija asuu myös Omahassa. Omaha on se paikka. Tämä fysiikan tutkija tuskin on unohtanut kaikkea algebraa, jota on opetettu koulussa. Eli se pitää olla tämä Smith on eli Jones on jarrumies. Nyt tästä pääsemme hyvin, saamme nämä nollat tähän. Ja nyt kun tuossa pitää olla 1, että tulee nämä, tuossa piti olla jo 0 äsken.
niin tänne tulee ykkönen, eli tehtävä ratkeaa sillä, että nyt Smith on junakuljettaja. Kommentoikaa ja jos haluatte, että näitä tulee enemmän, niin liittykää kanavan seuraajia. Aina kun tulee tehtävä, niin saatte heti tiedon siitä. Kiitos, että katsoitte näinkin pitkälle. Palataan uuden tehtävän pariin, kun on sen aika. Moi!